Valmentaja Otto Lehto, missä osa-alueissa joukkue on jo nyt parempi kuin vuosi sitten? No nyt on ehkä vielä vähän liian aikaista sanoa, mutta ainakin me ollaan saatu paljon hyviä uusia pelaajia ja vähän sellaisia erilaisia pelaajatyyppejä, jotka sitten tarjoaa meille myös erilaisia pelillisiä mahdollisuuksia. Millainen harjoituskausi on ollut tähän mennessä? No sehän alkoi aika rikkonaisesti tuossa tammikuun pakkasilla, kun jouduttiin treenejä perumaan useasti pakkasen takia, mutta nyt ollaan paremmassa vauhdissa ja hyvä meininki ollut treeneissä ja mennään kohti kautta. Miten joukkueen arki muuttuu kaudelle 2026? No perusarjassa nyt tuskin on tarve tehdä mitään sen suurempia muutoksia, mutta aina pyritään tekemään asiat vielä vähän laadukkaammin ja löytää niitä keinoja, millä sitten voitetaan otteluita. Mitä yksityiskohtia fanien kannattaa seurata peleissä? No puolustussuuntaan kannattaa seurata sitä, että miten meidän puolustajat ja keskikenttäkin niin viimeiseen asti estää niitä laukauksia ja sitä ehkä, että kuinka harvoin meidän selustaan päästään pelaamaan tai ylipäätään vaarallisille paikoille siihen puolustuslinjan eteen. Ja sitten taas hyökkäyssuuntaan niin kannattaa seurata sitä että kuinka monella eri tavalla me pystytään etenemään hyökkäysalueelle riippuen vähän vastustajasta. Että välillä mennään lyhyemmällä syötöllä, mutta jos on parempi mennä pidemmällä ja vastustaja antaa siihen mahdollisuuden, niin sitten pystytään menemään myös sillä tavalla maalintekoon. Miksi juuri nyt kannattaa tulla katsomaan Valttia? No varsinkin kotipelit, perjantai-ilta, hyvä tunnelma, hyvät tarjoilut ja Itä-Helsingin parasta futista, niin mikä siinä, en itse ainakaan keksi paljon parempaa tekemistä ja nyt tästä on tullut myös näistä tapahtumista ehkä semmoisia seuran yhteisiä tapahtumia, siellä on paljon omia junnuja katsomassa, mikä on hieno asia ja aikuisemmalle väelle saattaa olla jotain vähän uutta ja yllättävää tarjoilujen puitteissa sitten tulevalla kaudella. Kiitos.